Milla? Tuutko tänne alakertaan? Mulla olisi vähän asiaa. Joo, mä tuun. Mitä asiaa sulla oli? Niin sitä vaan, että mä menen nyt semmoselle yhdelle tallille ja mä alan käymään siellä, niin haluaisitko sä tulla aina mun mukaan tai vaikka tänään? Joo, todellakin, mennään heti. No niin, hyvä. Voisit nyt mennä autoon. Oh my god, jee. Moikka Roosa, mä oon sun uusi ratsastuksen opettaja Mari. Joo, okei. Ja mun tytär Milla tuli myös mukaan, niin hänkin sitten alkaa täällä tallilla silleen käymään ja ehkä välillä jopa ratsastamaankin. No sepä hyvä. Mä voisin opettaa täällä tunnilla teitä molempiakin. Joo, hyvä. Mä voisin itse tulla sen hevosen selkään. No niin, hyvä, sä oot siellä hevosen selässä. Ja sitten sä voisit vähän niillä pohkeilla silleen niin kuin pamputtaa sen hevosen siihen kylkeen siis, niin sit se menee liikkeelle. Siis mitä? Toi oli vähän epäselkeä toi ohje. No ihan sama. Hop hop! Apua! Aha! Voisit olla vähän kovakourisempi. Vedä niitä ohjia niin tiukalle kuin sä saat. Niin sit sen pitäisi pysähtyä. En mä pysty! No voi jesta. Tää ratsastus taitaakin olla mulle ehkä vähän liian hurjaa. Anteeksi, mitä? No, voisiko sun tytär sitten koittaa? No en mä oikein tiedä. Todellakin haluan koittaa, mä oon aina unelmoinut ratsastuksesta. Okei, sit mut oon varovainen. Totta kai mä oon. No niin, eli ratsastushan siis perustuu siihen, miten kovakourainen sä oot. Ratsastuksen kuuluu se, että hevosten pitää totella sua. Ja sun ei tarvi yhtään kuunnella mitään hevosta, koska vaikka kaikki aina sanoo, että hevosia pitäisi kuunnella, niin ei niitä tarvi kuunnella. Tärkeintä on vaan se, että sä pysyt siellä selässä eikä sulle satu mitään. Eli hakkaat vaan ihan täysin, että no älä nyt hakkaa, mutta annat pohkeita silleen ihan kunnolla sitten sen kylkeen ja vedät ohjaa sit ihan tarpeeksi, että jos niin kun tuntuu, että se menee liian lujaa, niin vedä sitten ohjista niin kovaa kuin sä vaan ikinä pystyt. Okei. Mä sanoin, että vedä ihan kunnolla niistä ohjista. Okei. No niin, hyvä. Tää on ihan kivaa. Okei, no hyvä. Mä ilmoitan sut vaikka joka ikiselle niin kuin viikon tunnille, jos sä haluat. Okei, onks te siis aina niin kuin keskiviikkoisin? Joo, on. No selvä, kyllä mä voin tulla, jos se käy vaan äidillä. Milla alkoi käymään joka ikinen viikko tällä tallilla. Mari antoi hänelle ohjeita esim. Käydä pistämässä tallissa oleville hevosille 2 loimea päällekkäin. Mari opetti Millaa ratsastamaan vähän erikoisella tavalla ja Milla ei tajunnut, mitä tästä olisi voinut sattua, koska Milla ei tietänyt ratsastuksesta vielä yhtään mitään. Toi ei nyt ihan näytä oikealta. Mitä? Mut mä oon mennyt aina käynnit tälleen. No joo. Mona! Mitä? Että haluisit sä opettaa tätä Millaa vähän ratsastaa, kun mulla on vähän kiire ja niin haluaisit sä mennä vaikka näyttää sieltä sellaista, että miten kuuluu ratsastaa? Voin mä. Okei, eli nyt näytä miten mun pitäisi ratsastaa, kun niin. Mari sanoi, että sä olet liian niin kun, et käyttänyt voimia tarpeeksi, että sun olisi pitänyt vetää esim. Suitsista paljon enemmän. No mä yritin. Niin mä näytän miten oikeesti kuuluu ratsastaa nyt. Jak humma. Hop hop. Ei tästä tule yhtään mitään. Etkö sä oot tottunut siihen, että jos sä käyttäydyt huonosti, niin sä et saa ruokaa? Tää on niinku nyt tää 7. päivä, kun sä et saa ruokaa. No ihan sama tyhmä humma, sut varmaan muutenkin myydään tai teurastetaan. Tolleen mun pitäisi siis ratsastaa? Joo, ei oo mitään muuta oikeaa tapaa ratsastaa, kuin olla mahdollisimman kovakourainen. Oikeesti hevoset on niin vaarallisia. Jos sä oot tarpeeksi kovakourainen, niin sulle vaikka tosi huonosti. Okei, no mä voin yrittää, jos sä pääset mut sinne selkään.
Hop hopi. Laukkaa humma. Älä kuule yritä. Oh, sä tyhmä hevonen. Mari hae raippaa. Ai, ei kai sattunut. No, kyllä mua vähän sattuu. Eli tää saa ihan kunnon tuplaraipat. No niin, sä humma, tiedät mitä tästä raipasta tapahtuu. Tää on raippa, tätä ei kannata pelata, koska sä tulet joutumaan kokemaan tän raipan niin monta kertaa, vaan ikinä tiedätkään. Wow! No niin, nouse ylös hummaa. Sulla on tehtävät tehtävänä. Ehkä meidän kannattais lopettaa, me ollaan kuitenkin ratsastettu jo tunti. No ei nyt vielä. Voidaan ratsastaa 2 tuntia lisää. No mä en ehkä jaksais, ratsastetaan huomenna. Just. Ihan sama, otan tuolta varusteet pois ja pistän 2 loimea päälle ja sitten sinne talliin. Mut täällähän on plus 30. No, se on ihan hyvä. Se on hevoselle tosi kylmä. Okei. Onko tuolla hevosella 2 loimea päällekkäin? Täällä on plus 30 astetta. Anteeksi, mitä? Piilon. Moikka, Tiina. Miksi tuolla hevosella on 2 loimea päällekkäin? Täällä on plus 30 astetta. Mua käskettiin pistämään tällä 2 loimea ja mä aloitin täällä pari vuotta sitten tunnitkin. Ja eikö tätä tallia ole vieläkään lopetettu? Tästä on tehty kuinka monta hevostensuojeluilmoitusta? Ai on vai? Eikä ole, se on väärä talli. Ja miksi tuolla hevosella on 2 loimaa päällekkäin? Sä käskit mua laittamaan tälle nää. En todellakaan käskenyt. Mari! Mitä asiaa? Ja missä se toinen raippa on? Mari! Tiina, apua! Mitä sä teet? Sitä voisit kysyä tuolta tytöltä tossa. Milla, miksi on tuolla hevosella 2 loimea päällekkäin? Täällä on plus 30 astetta. Mua käskettiin laittamaan tälle nää. Sä saisit hevosenpitokiellon. Mitä? Eihän tässä oo mun oma. Järkyttävää. Sä voisit nyt poistua täältä. Niin poistun. Mun on kyllä ihan pakko palata tänne. Mun pitää ottaa kuvia näistä hevosista. Pistän mun taskulampun päälle ja otan kuvia näistä. Apua! En mä tajunnut, että ne on noin pahat. Apua. Tuosta on ihan revitty suusta. Miksi mä en tutkinut näitä juttuja enemmän ennen kuin mä tulin tänne tallille? No en mä kyllä voinut tietääkään tästä. No, katsotaan vielä muut hepat. Toikin hevonen, siinäkin on verta. Mun pitää pelastaa nämä hevoset. Nyt vaan pitää etsiä enää jostain riimi. Ovi. Jos mä jään tästä kiinni, niin voi tehdä ihan mitä vaan. Toivottavasti se näe mua. Milla, mä tiedän, että sä oot täällä. Sut on nähty ja sä oot kiikissä. Milla? Milla? Enkä mä et oikeesti nähnyt omiani? No voi jestas. Mä taisin nähdä omiani, mutta mä oon kyllä tännyön täällä tallissa, koska jos se Milla on täällä, niin se ei pääse karkuun muuten millään. Mä voisin mennä tänne Karsina nukkumaan. Anteeks vaan. Milla, näenkö mä sut just siellä? Sä oot ihan hullu. Vitsi, mä haastan sut kyllä oikeuteen. Hei, varo vähän. Jutellaan asiat vaan nyt. Niin, ei tässä tuu mitään ongelmaa. Ai ei tuu vai? Hyvä, että mulla oli puhelin mukana, niin mä soitin jo poliiseille. Ja ne on tulossa. No niin, eli mistä täällä oli kyse? Kaikki tän tallin henkilökunta ja omistajat ja kävijät ja kaikki kaltoinkohtelee hevosia, kotonuita hevosia. Ne on ihan täydä verta ja niitä on revitty suusta ja noi opetti muakin ratsastamaan tolleen. Entäs sitten... Anteeksi, mitä? Moona! Mitä? Sä joudut tästä niin ongelmiin. Mitä noille hevosille tulee tapahtua? No mennäänpäs nyt eka katsomaan niitä hevosia, koska mä en voi ihan syyttää tätä tallia lopettaa. Joo, mennään vaan. Mikäs tällä hevosella oli? Sitä on revitty suusta ja se kaikki nämä hevoset täällä pelkää ihmisiä. Selkeästi on kyllä revitty suusta, että olla kyllä yhtään valehdellut. Apua.
mä en tätä tallia voi kyllä valitettavasti lopettaa, mutta me voidaan tehdä sillä, että pistään eläinsuojeluyhdistykselle viestiä ja sitten katsotaan mitä he sanovat. Katsotaan mitä he sanovat. Anteeksi, jos ne ei lopeta tätä tallia. Tuun takaisin. Mä pelastan ne hevoset. Ja kaikki. Jopa sinä, Moona. Te oikeesti saatte kuulla kunniansa. Mä enää pysty olla täällä. Mä en ota enää sekuntiakaan. Ihan sama jouduks ne tästä jonnekin vankila, mutta mua ei kiinnosta. Hei tyttö, kuule, et sä voi noin tehdä. Mä en vaan voi sille mitään, että nää kaltoin kohtelee täällä hevosia. Nyt sä oot loppu. Kaikki hevoset pääsevät uusiin hyviin koteihin. Tähän loppuun me halutaan kiittää oikeasti ihan sikana 1000 seuraajasta. Mä en olisi ikinä voinut, tai me oltais voitu ikinä uskoa, että me tullaan joskus saamaan oikeasti 1000 seuraajaa. Ja tää oli siis 1000 seuraajan spesiaali. Ja kiitos kun katsoitte ja toivottavasti tykkäsitte. Mutta nyt se olisi moikka!